Hei, millä mennään? Normaalilla vai millä? Häh? Normaali vai mikä? Hardilla vai? Voi mä extremeillä pystyä. Se on niin pimeä. Mä oon pelannut extremeillä jo. Normaali on paljon parempi. Ai ei, normaalikaan on helppo vai? Ootko itse pelannut? Häh? Ai joo. Ihanko tosi? No minä varmaan tuun enemmän huutamaan. No ei, ihan niinku tosi. Oota nyt tota... Perjantai. Tadaa! Ai se näki mut jo. Mä en tajunnut sen niin nopeen. Syö karkkeja. Samalla kun... Kuka nyt viestittelee koko ajan? Kuka nyt spämmii tuolla Discordissa? Sakke Place taas spämmii sen. Ei mitään. Saatana. Oh my god. Mä en osannut odottaa, että Granny tuli sieltä. Hello, Grandma! Et kuule päässyt lyömään mua tällä kertaa, hei. Gasoline. Perkele, perkele, perkele. Nyt joku spämmii tuolla ihan hirveästi Discordissa. Mikä space nappi? En muista. Ei. Mä en osannut odottaa, että siitä lähtee tommonen ääni. Tää on jännä. Tosta onkin jännä ääni. Go away! Bumma. Hi!
Mun ei pitänyt heittää. Mun ei pitänyt heittää sitä tonne. Ihan by the way. Me ei pitänyt meteliä. Ovi auki, ovi kiinni. Oh, täällä ei näin pitää kuta paskia ne lampuu tässä. Puhelimella se kyllä näyttää paljon paremmin, mutta niinku. Joo. Tule sieltä jo. Tule sieltä jo. Grandma. Where are you? Come for me. No niin, tule jo. Tule jo. Mikä kestää? Okei. Ei vittu! Okei. Oh, nice is that. Hey. Dude. No niin! Asiathan tekee aikaa. Kato, kun se mummo tuli sieltä niinku. Pus. Mun. No nuku sinä rauhassa. Sinä mummo. Ihan painavei mummo, sinä nukut ihan rauhassa. No niin, ensimmäisenä joku logipiikki toho. Ei oo ensimmäinen kerta, kun tää ei toimi. Mitä? Kuumotus! Halleluja! Voisitko TikTok toimia? Voisitko nyt?